Valmistaudun täällä kauppaan lähtöön villapeiton alla, villapaita päällä, pipo päässä jo. Oikeastaan mulla on pipo sen takia päässä, koska kun on kova pakkanen ja mulla on kuivat hiukset ja villavaatteet, niin mun hiukset on tosi sähköiset. Pipo on ainoa pelastaja. Meillä on siis minus 22 astetta lämmintä ja vaikka mä rakastankin asua vanhassa talossa, niin tämmöisinä pakkaspäivinä on aina omat ongelmansa. Meillä on esimerkiksi tuolla nyt jänishäärääkin, kun meillä on vesiputket jäässä. Ja sitten tietenkin täällä sisälläkin on aika vilpoista, ainakin varsinkin just aamuisin ennen kuin ollaan ehditty lämmittää takkoja, niin on aika vilpoista ja sitten pitää vähän valmistautua ennen kuin lähtee tonne ulos pakkaseen, koska sisälläkin on vähän vilponen, mutta pukeutuu vaan lämpimästi, pistää ottaa hiltejä ja kaikkea ennen kuin talo lämpiää. Meillä siis ikkunatkin vetää kylmää, mä tunnen nyt tuossa vieressä on ikkunoita, niin mä tunnen, että ne ihan vetää kun on kylmä. Mutta joo, mä ajattelin mennä ostamaan tarvikkeet, että mä voisin leipoa piparkakkutalon. Mä olin toivonut, että mä olisin saanut sen mun uuden kameran ennen kuin mä leivon sen piparkakkutalon, että mä olisin saanut kuvattua sen videon sitten teille sillä. Mutta mä laitoin sinne viestiä, kun se oli jo viime viikolla piti olla niillä, niin ei ollut tullut heille vielä, että siinä oli toimituksessa jotain häikkää. Niin mä sit luultavasti kuvaan sen nyt tällä vanhemmalla kameralla, mutta minkö nyt sillä. Mä ajattelin, että mä laittaisin teille nyt nää väliaikakuulumiset, koska mä oon koko ajan niin kuin, mä en oo kauheasti kuvannut mitään, kun mä oon vaan odottanut sitä, että jos se uusi kamera tulisi ja pääsisi sit kuvaa sillä, niin on ollut jotenkin vähän vaikeampi kaivaa tätä vanhaa kameraa esiin, kun odottaa vaan sitä. Mutta mä ajattelin, että nyt kun mä oon mennyt jo kohta viikko siitä mun edellisestä videosta, niin kyllä mä nyt laitan teille näitä meidän kuulumisia täältä. Ja kerron, että kohta on tulossa, kunhan se uusi kamera tulee, niin tulee varmaan paljon enemmän videoita ja toivottavasti myös parempilaatuisia. Joo, mutta me lähdetään nyt kauppaan, mä menen ostaa piparkakkutalotarvikkeet ja teen varmaan tänään jo sen taikina valmiiksi ja ehkä sitten huomenna saisin, kun se pitää olla yön yli jääkaapissa, niin saisin sitten huomenna alettua leipomaan sitä ja kuvattua teille siitä videon. Hei, mä muuten katsoin tuossa just aamulla noita tilastoja ja huomasin, että 28 päivän aikana teitä on tullut yli 100 uutta tilaajaa sinne, tervetuloa ja ihana, että sä oot tilannut mun kanavan ja katsot näitä videoita. Se merkitsee mulle paljon, todella paljon. Lämmin kiitos siitä. Mut me nähdään seuraavassa videossa. Toivottavasti olisi jo uudella kameralla, mutta luulen, että se ei välttämättä kerkeä siihen tulla. Kun nyt on keskiviikko ja sitten on enää torstai, perjantai, viikonloppuna haitu postia, niin katsotaan. Mutta mä luulen, että se on kuitenkin tällä vanhalla kameralla vielä. Ainakin yksi video.